Osittaa hyvä. Ei näky, ei vilu, ei näkyy yhtään kultasta. Niin, mulla on jotenkin hyvä fiili. Jotenkin on hyvä fiili. Eri pahaa heti. Moine. Ei tuli hyvä. Ei okei. S10. Kultaseen. Okei, come on. Ihan kiva, että ammut. Anna jotain. Kollektoria. Yes. Nyt isoa. Tuokin käy mun. Uusi kierros. Herrointa. Kollektoria. Remiikkaa kultasta. Jotakin. Käy! Hyi kollektori vielä, niin sitten alkaa tähtäily. No kyllä tuo käy. Tuo on pikkunapsu. Ui saatana! Okei. No tämä on hyvä. Vielä yksi. Otetaan, saatana! Bam! Se on profiitti. Kiitos, Bambu. Ja vielä mennään. Ollaan menossa kultaseen. Antaa hurrata. Oi. On se Bambu. On. Yhtä vaille kultane näillä spinneillä. Anna skatteri heti. Skatter. Bonus! Vittu voi jättää. Tähän ei voi jättää. Yhtä vaille. Se voi sen tehdä? Hyi vittu panda. Miten se näin teki vaan? Kyllähän se jättää, mutta otajat hyi. Aika rumaa lopetus, mutta kyllä tuo otetaan. Oli haju, oli niin fiilis. Violetti vitosesta voi myös päästä kultaseen. Jenni, tuu kattoo. Ootteko valmiita? Minä oon. Tervetkaa mun istioon. Tää voi olla paska myös. Vaikutti vähän helpolta. Tää voi olla 10x oikeasti. Hyvältä näytä. Kerron megapaskat siihen. Siihen ei oo hyvä. On hyvä, otetaan. 10 kertaa kaikki voitot. Kultanen nyt. Lähtee tukka päästä, hyi olokoon, vitosen metin. Anna joku hyvä. Joku premiikka. Ei näitä. Ai saatana. Tääkin on silti hyvä. Yksi joku. Okei, bambut esittäytyy ainakin, se on hyvä nähdä. 7,5 on jo hyvä. Siellä olisi aikaa. Ja siihen panda. No käy tämäkin. Tämähän on hyvä. 1300. Okei. Okay. Hyvä ponakka. Pallo 9. Ei mitään.